Joensuun päätöksenteon on oltava avointa ja demokraattista sen kaikilla tasoilla. Nyt päätetään peruspalveluista, ei eurokriisistä. Päiväkotien ryhmäkokojen ylittäminen numerokikkailulla on lopetettava. Kun luokassa on korkeintaan 20 oppilasta, jokaiselle riittää aikaa. Mielenterveys- ja päihdepalveluiden laatu ja saatavuus on taattava. Meille kaikille. Myös Joensuun täytyy kantaa globaali vastuunsa, osallistua ilmastonmuutoksen torjuntaan sekä ympäristön suojeluun. Koulutus on jokaisen aktiivisen ja menestyvän kansalaisen perusedellytys. Ei pilata tulevaisuutta eikä leikata koulutuksesta. Kuinka kauan aiomme hyysätä sikamaisuutta? Jaakko kesyttää korruptoituneet kehäraakit. Eikö olisi aika tehdä politiikkaa ihmisten eikä suuryritysten ehdoilla? Sossun toimintaan pitää saada joku roti. Tällä hetkellä toimeentulotukihakemusten käsittelyajat on jopa tuplasti sen, mitä laissa säädetään. Homeinen rakennus ei ole lasten paikka. Liikuntapaikat ja muut harrastusmahdollisuudet tulee olla jokaisen joensuulaisen ulottuvilla. Myös Joensuun sisäisen bussiliikenteen kerta- ja kausilippuja tulisi saada opiskelijakortilla alennettuun hintaan. Kaupunkia on kehitettävä ihmisten, ei autojen ehdoilla. Kaupungin tulee turvata jokaiselle kohtuuhintainen asuminen. Joensuulaiset ansaitsevat kaupungin, jossa kukaan ei jää yksin.